Heippa! Me olen Hyde ja tervetuloa uuden videon pariin. Tervetuloa ensimmäistä maailmansotaa käsittelevän videon kakkososan pariin. Jos et ole katsonut ensimmäistä osaa, niin katso ensin se ja katso sitten tämä video. Edellisessä videossa käsiteltiin aihetta, mistä tämä sota lähti käyntiin ja Itärintaman tapahtumia. Tässä videossa käsitellään Länsirintaman tapahtumia ja mitä tämä sota sitten sai aikaan, kun se loppui. Länsirintamalla taistelut erosivat täysin Itärintaman taisteluista. Saksa kun julisti Ranskalle sodan, niin saksalaiset ajattelivat, että tämä sota ei tulisi kauaakaan kestämään. 3.8.1914 Saksa hyökkäsi Belgiaan ja tarkoituksenaan hyökätä sitä kautta Ranskaan. Tämä teko taas sitten aiheutti Iso-Britanniassa sen, että se julisti sodan 4.8. Saksaa vastaan. Belgian kautta saksalaiset pääsivät melkein Pariisiin asti, ennen kuin ranskalaiset saivat pysäytettyä saksalaiset sinne. Saksalaiset joutuivat perääntymään, ja siitä alkoikin sitten vuosia kestänyt asemasota. Tässä on länsirintaman kuuluisimmat taistelupaikat. Vaikka sotaa käytiinkin paljon maalta käsin, niin uudet keksinnöt, lentokoneet ja sukellusveneet toivat taistelut myös ilmaan ja meren syvyyksiin. Saksalaiset aloittivatkin torpedoimaan sukellusveneellä kaikkia Britanniaan saapuvia kauppalaivoja, epäiltynä siitä, että ne toisivat Iso-Britannialle sotatarvikkeita muista maista. Sen kohtalon sai kokea myös Lusitania, brittiläinen matkustusalus, joka torpedoitiin 7. toukokuuta 1915. Onnettomuudessa hukkui matkustajia ja miehistön jäseniä 1198 henkilöä. Ja alus upposi 18 minuutissa, jotta tuossa ajassa ei kyllä hirveästi pysty kyllä mitään tekemään. Aluksella matkutti Iso-Britanniaan 100 yhdysvaltalaista, ja tästä yhdysvaltalaiset antoivatkin vakavan varoituksen saksalaisille. Saksa vähän hillitsi tätä sukellusvenesotaa määräajaksi, ja jatkoi kuitenkin samanlaista toimintaa vuonna 1917 helmikuuta. Tuona vuonna myös Yhdysvallat liittyivät ensimmäisen maailmansotaan, ja ensimmäinen maailmansota tuosta hetkestä eteenpäin alettiinkin kutsua ensimmäiseksi maailmansodaksi. Nimenomaan juuri siksi, koska sotaan osallistui ympäri maailmaa eri valtioita. Italia liittyi ympärysvaltojen kanssa sotaan ja hyökkäsi 1915 vuonna Itävalta-Unkariin. Kuitenkin Saksan ja Venäjän maaliskuussa 1918 tehdyn rauhan ansiosta Saksa pystyi ottamaan joukkojaan Itärintamalta ja tuomaan ne länsirintamalle. Ja niinpä Saksa aloitti uuden suurhyökkäyksen. Ja saksalaiset pääsivät melkein taas Pariisiin asti, mutta elokuussa yhdysvaltalaisten ansiosta Saksan hyökkäys pysäytettiin. Tämän turvin ympärysvallat sitten aloittivat Saksaa vastaan vastahyökkäyksen. Koska Saksan liittolaiset alkoivat irtautua yksi kerrallaan sodasta, Saksa joutui aika tukalaan asemaan ja taipui vihdoin ja viimein aselepoon. Aselepo astui voimaan 11.11.1918 kello 11. Ensimmäinen maailmansota oli siis päättynyt. Kaiken puolin tämä ensimmäinen maailmansota oli uusi aikakausi sodankäynnin aikana. Silloin tuli sotatantereelle paljon uusia aseita, panssarivaunut, lentokoneet, sukellusveneet ja jopa ensimmäiset kemialliset aseet. Näitä kaikkia aseita käytettiin joka puolella rinta. Ensimmäisessä maailmansodassa kuoli 16 miljoonaa ihmistä. Näistä 9,7 miljoonaa oli sotilaita ja loput olivat siviilejä. Lisäksi 21 miljoonaa haavoittui. Sodan jälkeen allekirjoitettiin Versaillesin rauha 1919 vuonna, tasan 5 vuotta sitten, kun Sarajevon laukaukset ammuttiin. Rauhan sopimus piti yllään sen, että Saksan oli luovuttava sen siirtomaista ja luovutettava maita muillekin valtioille. Tämä armeija ei saanut olla 100 000 miestä isompi, ja sillä ei saanut olla panssarivaunuja, ei lentokoneita, eikä sukellusveneitä. Lisäksi Saksa joutui maksamaan 33 miljardin
pakolaiset. Saksa luovutti maitaan Ranskalle ja Tanskalle, juuri itsenäistyneelle Puolalle ja Liettualle. Itävalta-Unkarin valtio luuhistui ja näin syntyi useita uusia valtioita. Lisäksi Puola sai oman osuutensa Itävalta-Unkarin alueesta. Venäjän keisarikuntakin luuhistui tässä sodassa ja näin syntyi myös uusia valtioita, kuten Suomi. Tässä kartassa näette 1919-luvun Eurooppaa. Ja Saksan keisarikunta romahti ja Saksaan astui demokratia. Saksassa ei otettu vastaan kovin hyvin tätä rauhansopimusta, joten tämä rauhansopimus saattoi olla yksi lähtölaukauksista toiselle maailmansodalle. Saksassa ei nimittäin koettu, että tätä ensimmäistä maailmansotaa oltaisiin edes kunnolla oikeastaan hävitty. Ja nämä rauhan ehdot koettiin ehkä hieman ja epäoikeudenmukaisina. Mutta tämmöinen oli ensimmäinen maailmansota. Jos tykkäsit videosta, niin painahan sitä peukkua ylöspäin ja tilaa toki tämän minun kanavani. Ja laitahan se kello päälle, niin huomaat YouTubesta, että milloinka Hyde on taas tehnyt uuden videon. Lisää ehdotuksiahan saa toki heittää ja me palaamme taas ensi kerralla uuden ja mielenkiintoisen videon parissa. Se on morjesta!